Varo vaan, ettei sitten tuomarit jotenkin sekoita sun ajatusta Kristan ajatukseen. En mä tiedä, mikä Kristan ajatus on. No, siellä on myös noita kasveja. Niin ettei he ajattele jotenkin, että... Niin. Tää on tosi mielenkiintoinen muoto. Mutta eikö mä nyt jää häiritse ihan hirveästi toi sun kommentti tosta Kristan asiasta, koska mä pääsin valitsemaan noi peikolehdet ensin, niin mä en nyt tiedä, niin kun, että jos tästä tulee okay. Joku puheenaihe, niin... En mä tiedä. Ei silleen niin kuin, ei ole ollut tarkoituksellista, kun en ole tiennyt sillä hetkellä ollenkaan, niin kuin, mitä toinen tekee. Mä en ajattele sitä, vaan mä ajattelen lähinnä, että kun he ei ole kuullut niin, näistä teidän tiedä. Aiheista, niin että se sun aihe välittyy ja sen ydin välittyy.